Hyvää päivää, arvon ihmiset ja kuulijat ja muut kumppanit ja humppanit ja huppalupat sun muut. Olisikohan se aika suoralle puheelle? Tässä on viime aikoina aika paljon saanut kuulla kaiken näköistä juttua, huttua. Niin mä voin sanoa suoraan, että otetaan aiheena pittäjät. Pakko ottaa BCAA-huikkaa, ettei suu mene liian kuivaksi, kun alkaa papattaa niin helvetistä. Niin, pettäjät. Pettäjät on yleisesti ottaen parisuhteessa. Mä en ole ikinä ymmärtänyt sitä. En minäkään mikään puhdaspulmonen ole niin kuin vuosien takaa, kun mietitään. Mutta en ainakaan ketään ole vienyt sänkyyn jieneen missään parisuhteessa. Ja tälleen näin. Ja viimeisimmät suhteet, missä olen ollut, niin voin sanoa, että kyllä siinä suhteessa olen ollut niin kuin mukana. Niin kuin 100%. Mietitään niin kuin äijää esimerkiksi äijänä, niin käännös on fakta, mies on kuin villi eläin. Mies kattoo. Vaikka olisi parisuhteessa, niin muita naisia ja tälleen näin, se on ihan normaalia. Mutta se, että lähtee sitten sille tielle, että pitää lähteä oikeasti niin kuin pettämään omaa kumppaniaan ja saa siitä jonkin asteiset kiksit ja tuntee sen vallan tunteen, vallan halun, että voi vittu, kun mä pyöritän montaa muijaa samaan aikaan. Ja tälleen. Niin sitä meikäläinen ei ymmärrä, että minkä takia et voi olla sit sinkku ja jättää sitä kumppanias. Tai minkä takia, jos te olette molemmat sitoutuneina toisiinne, että olette kumppaneita ja molemmat tiedostaen pettää toisiaan, niin minkä takia ei voi vaan lopettaa sitä suhdetta tai sitten luoda siitä suhteesta vaikka sen avoimen suhteen, jos siltä tuntuu. Mutta mä en ymmärrä niinku pettämistä, mä en ymmärrä. Sitä mä en ymmärrä. Mä en ymmärrä sitä pettämistä, mä en ymmärrä sitä kaiken puolin niinku. En niinku parisuhteessa, en ystävyyssuhteessa, en missään. En ole koskaan ymmärtänyt. Mulla on se elämässäni se, että jos mua puukottaa joku ystävyyssuhteessa selkää, se on fakta, mä blokkaan se täysin se ihmisen. Se riippuu miten se on sit puukottanut mua selkää. Jos mulla on mahdollisuus antaa sitä anteeksi, mä annan sitä anteeksi. Mutta se saattaa olla sen yhden kerran ja sen yhden ainoan kerran. Mutta se, että oli sitten kyseessä mies tai nainen, mitä parisuhteeseen tulee, niin ei pidä yleistää pelkkiä miehiä, koska se on fakta, että niin kun naisetkin pettävät, niin herätkää ihan oikeesti ja miettikää, miltä siitä toisesta tuntuu, jos se saa tietää, että sä olet tehnyt sille kyseiselle ihmiselle paskaa, niin kuin sille sun kumppanille. Miten sen sydän särkyy, miten pahalta siitä tuntuu. Ja jos se on niin rakastunut suhun, niin totta kai se antaa sulle joka vitun ikinen kerta anteeksi. Mutta ei sekään ole oikein, koska se ei ole mun mielestä enää oikeita suhdetta. Ei ole mitään järkeä sellaisessa. Toi on mun mielestä ihan täysin paskaa. Ja sit mitä tulee niinku esimerkiksi, puhutaan näin yleisesti, mä puhun tän koko niinku pettämisen parisuhteen kaiken ympärillä. Kaikesta, koska nyt kun mä muistan tän, mä oon ottanut tän asian ehkä aikaisemminkin esille. Mitä mä en myöskään ymmärrä, niin mikä luokittelu sana naisesta, niin kun, miksi käytetään naisesta nimitystä huora? Nainen, joka paneskelee monen ihmisen kanssa, jos se nainen on sinkku. Otetaan esimerkkinä, että se nainen on sinkku. Mitä
vitun väliä sillä on, vaikka se nussis koko kylää. Ketä se haittaa? Nussikoo! Ihan se ja sama. Mut mikä siitä tekee huoran? Huora on prostituoitu, maksullinen. Se saa joka panostansa jonkinasteisen maksun, niin mä en voi ymmärtää, minkä takia nimitetään aina naista, jos se paneskelee tuolla kylillä, niin huoraksi. Miettikää te miehet. Vittu, heitätte yläfemmaa, leikitte jotain vitun päälliköitä, leikitte, että vittu sä oot äijä. Ihan oikeesti. Hoho. Mun pitäis varmaan itteenikin sanoa huoraksi. Niinku, mikä mies on sit, jos se oikeesti panee huolella tuolla kylillä? Sinkkupoikana iänee. Niin, eikä silloinkaan, vaikka ihminen olisi parisuhteessa ja se paneskelee tuolla kylillä, niin se olisi silloin huora. Nimityksen voi sanoa sille silloin, että se on vitun täys mulkku, kusipää, kyrpää. Mitä niitä nyt tässä tulisikin? Sitten kiroilla tässä hirveästi. Yrittää pitää tää vähän semmoisena sivistyneen. Mut joo, toi on semmonen asia, mikä mua raivostuttaa. Mut niinku ylipäänsä otetaan niinku tää koko pettämiskuvio tähän näin, niinku jatketaan tää juttuu, vaikka tää nyt oikeesti niinku lentelee kun siivillä eri aihealueille. Mutta nyt kun puhutaan parisuhteesta, puhutaan kumppanuudesta, puhutaan kaikista niinku seksistä, puhutaan pettämistä, puhutaan ihmisen mulkkuudesta, jne. Niin. Mikä sitten on pettämistä? Mikä sitten luokitellaan pettämiseksi? Onko se suudelma? Onko se koskettelu? Genitaalialueen hipsuttelu? Rumuttelu, ränklääminen, vemputtaaminen, jne. Mikä se sitten on? Onko se sitten anuksen nyplytys? Nänin hipsutus? Mun mielestä toi kaikki. Se on jo luokitella mun mielestä pettämiseksi, että jos sä niin sanotusti flirttailet viesteillä jo, että sä saat toisen tuntemaan jonkinasteista kipinyyttä, kipinää sua kohtaan, niin se on jo mun mielestä jollain tavalla pettämistä, jos sä viestittelet jonkun ihmisen kanssa. Tiedättekö mitä? Meikäläinen joutuu breikkaamaan tähän. Tämä oli part number one. Ja mä jatkan part number twosta, koska Instagram ei tosiaan anna tehdä tästä aihealueesta. Ei tästä aihealueesta, vaan ei anna julkaista kuin 10 minuuttisia videoita, niin breikataan tähän väliin ja mennään mainoskatkolle. Kohta palataan. Tervetuloa ylhäälle kalliolle. Olen täällä kallion jyrkänteellä. Tulin retkeilemään tänne ja metsikköön mä tulin vähän tähän höbäjään. Mä olin rento fiilis jubailla. Silmät näyttää taas kuin kiinalaisella. Tuli nukuttua tossa semmoset hippasen reilut 9 tunnin yöunet. Joo. Kyllä. Mutta aihealueeseen jatketaan siitä, mihin jäätiin äsken. Niin oma mielipiteeni tohon kaikkeen viestittelyyn sun muuhun, niin se on vaan fakta, että se on jo pettämistä. Se on eri juttu, että jos sä hengailet jonkun ihmisen kanssa ja te ette ole sopinut ollenkaan, että olette sopinut yhteiset pelisäännöt, että se on se, teidän suhde on vähän niin kuin FB, niin kuin Friends and Benefits,
niin silloinhan sä saat käytännössä tehdä mitä sä haluat, koska teillä on vaankin konkreettisesti, kirjaimellisesti panosuhde. Mutta joo, kannattaa olla noista FP-jutuistakin tarkkana, koska voin sanoa ihan kokemuksellisesti, kokemus puhuu, niin ei ne oikeesti toimi kauaa. Siinä jossain kohti tapahtuu niin, että jommalla kummalla tunteet herää toista kohtaa ja toinen saattaa syvästi ihastua tai jopa rakastua, ja se mitä sitten toinen siinä aiheuttaa toiselle, niin se on ihan kirjaimellisesti, konkreettisesti paskan fiiliksen ja tälleen. Tästäkin voin sanoa, kokemus puhuu. En leikin mitään pyhää samarialaista, vaan ihan niin kuin olen aina ennenkin puhunut suuni puhtaaksi ja puhunut suoraan, niin kyllä. Ja minäkin olen tupannut ole sen verran semmonen mulkvisti äijänä, että tuli yhteen aikaa sinkkupoikana tapailtua paljon mimmejä, ja kun on ollut sinkkuvaiheita, niin tullut tapailtua mimmejä, ja sitten on niinku itseni kohdalta saattanut tapahtua semmoista ihastumista, ja huomannut, että toinen on alkanut ihastumaan, vaikka on ollut hengailua ja tämmöstä, ettei ole sovittu mitään suhdetta, niin sen jälkeen itse on saattanut blokata ihmisen, niin kuin sanon, että tää oli tässä, koska on monta monta. Sen jälkeen, kun niin kun erosin tyttären äidistä, niin sen jälkeen on ollut tosi vaikea ajatella niin, että rakastuisi kehenkään ikinä, koskaan. Ja voi sanoa, että nytte olen löytänyt sellaisen ihmisen, jota kohtaa on oikeasti niin voimakkaita rakkaudellisia tunteita, mitä varmaan ikinä koskaan. Ikinä koskaan. No mitä mä voin tonkaan sanoa noin? Oh my lord, Jesus Christ, what the hell? Siis varmaan vielä voimakkaampia kuin ikinä koskaan. Mut voiko rakkaudellisia tunteitakaan koskaan niin kuin verrata toisiinsa? Minkälaista se on ollut yhtä ihmistä kohtaan, minkälaista se on toista ihmistä kohtaan? Kumminkin tunteet ovat niin erilaisia meitä jokaista kohtaan. Mut joo. Joo. Se oli semmonen niinku pettämisestä puhuttava aihe. Nyt. Minä. Jatkan toisella aiheella. Joten. Joudummeko me tekemään vielä part kolmosen? Joudummeko? Mahdollisesti kyllä. Päätämme tämän parisuhdedraaman ja kaiken pettämisaiheen tähän, yksi vielä tähän lisättävänä. Mikä on mun mielestä aivan sairasta? Sitä on jopa meikäläisen kohdalla tapahtunut suunnattoman paljon. Muistakaa se, jos teillä jää teidän jalkoihinne joskus ikimaailmassa edellisistä suhteista roikkumaan ihmisiä tai ihminen, niin blokatkaa hänet kaikkialta, koska se on jo ihan kirjaimellisesti pakko miellettä, että mulla on tällaisia tapauksia muun muassa kanssa, ja minä ihmisenä, jos olen vaikuttanut joskus jossain suhdedraamassa sun muussa, on vaikuttanut sellaiselta, että suhdedraamassa suhteessa tai jossain tällaisessa tai tapailussa sun muussa,
on vaikuttanut sellaiselta, että ihminen haluaa päästä minusta eroon eikä olla minun kanssa missään tekemisissä. Hän on itse tuntenut olonsa sellaiseksi, että minä olen jotenkin roikkuja, koska minä en yleensä ole mikään roikkuja tyyppi. Vaan silloin, jos mä vaikutan jotain roikkuja tyypiltä, niin mä oon oikeasti kiinnostunut siitä ihmisestä. Mä en jää roikkumaan kenenkään perään. Mä en rupee leikkimään jotain vitun lammasta tai jotain satanan puudelikoiraa, mikä on oikeasti jalassa kiinni. Se on mun mielestä, se on niin kuin lapsellista ja se on niin kuin vitun naurettavaa. Tulee kirjaimellisesti semmonen olo, kun se on joku vitu hyppynaaro tai orja. No fucking way, mä en oo sellainen. Mut mä voin sanoa, että on jossain suhteissa, missä olen ollut, niin olen ollut semmonen, että mua on vedetty kun pässiä narusta. Ja on ollut vähän liiankin kiltti. Ja sen myötä olen oppinut siihen myös, että totani, mä en anna sellaista juttuja enää tapahtua. Ja myöskään se, että mitä on monessa tietyssä tommosessa pitkäaikaisemmassa suhteessa tapahtunut, niin, tai on ollut lyhytkin suhde, niin on tapahtunut sitä, että mulla on niitä jalkoihin roikkujia jäänyt, tai sitten on ollut jonkunkaan jotain juttu vähän aikaa, niin olen joutunut estämään ihmisiä. Mikä siinä on, että jotkut niin kun ekaksi haukkuu mua, ihmiset, joiden kanssa mä oon ollut suhteessa, että mä oon ollut jollain lailla paska ihminen. Ja kyllä suhteessa tarvitsee, siinä on kaksosapuolta. Sä et voi yksin olla se paska ihminen, jos suhde kaatuu johonkin tiettyyn. Siinä on kyllä aina se kaksi ihmistä. Ja mä oon monesti saanut ne syyt itselleni niskoille. Niin voi sanoa, että ihmetyttää sit sellainen, että kun sä olet jostain ihmisestä esimerkiksi eronnut vuosien jälkeen, ja se ihminen oikeesti roikkuu sun jalassa ja yrittää olla kuin joku vitun panta, ja sä kuulet niinku pikkulintuja ja kissoja ja koirien kautta, että kyseinen ihminen ei ole edes, kun olet sanonut, että et halua enää tavaroitasi, mitä on jäänyt sinne, niin ei ole edes hävittänyt niitä. Niin toi on mun mielestä jollain tavalla sairasta, koska sä olet jollain tavalla edelleen yrität olla pannassa tai sidoksissa siihen ihmiseen ihan vain sillä, että sä säilöt jotain sen juttuja. Niin mä ymmärrän, että jos sä oot parisuhteessa ihmiseltä saanut jonkun asian ja tälleen näin, niin se, että sä sitä pidät, jos sä tykkäät siitä, se on ihan fine. Mut niinku mä en ymmärrä sitä, että sä säilöt ja panttaat jonkun toisen tavaroita, mitkä olisi pitänyt hakea. Niin sitä mä en ymmärrä. Mut joo, älkää antako kenenkään roikkua teidän jaloissa, jos teillä on suhteet mennyt perseelleen. Estäkää kaikkialta, jne. Tämä oli tässä. Jatketaan part kolmosessa ihan just. Yes. Joo. Aihealue. Aihealue. Olisiko se aihealue nyt se väkivalta? Väkivalta aihealueena ja siihen sekoitteena karma. Olen tästä aiheesta puhunut joskus jossain livestreamissä ja ehkä jossain IG-videollakin aikaisemmin lyhykäisesti. Mutta nyt mä ajattelin, että mä otan tämän aiheen oikeasti niin kuin esille silleen suuremmalla kädellä. Koska mä ihmisenä myönnän, on ollut vuosien saatossa aivan helvetinmoinen tappelupukari, impulsiivinen ja tälleen näin. Ja kouluaikoina tullut mitään muuta kuin tapeltua suurimmilta osin. Oli vielä sellaisessa koulussa, missä oikeasti piti pitää puoliaansa aika huolella. On ollut pahasti koulukiusattu, jonka jälkeen itsestäni tuli koulukiusaaja. En ole siitä mitenkään ylpeä. Olen suurimmilta
suurilta osin niiltä kaikilta ihmisiltä, johon on saanut yhteyden, ketä olen kiusannut, niin olen pyytänyt anteeksi. Ja eräs ihminen ei aikanaan edes myöntänyt sitä, että meikäläinen oli häntä kiusannut, kunnes aloin vähän niin kuin heittää vettä myllyyn sun muuta ja sen jälkeen myönsi ja antoi minulle anteeksi. Niin. Mä olin kiitollinen isälleni siitä, että isäni on opettanut mut siihen niin, että pystyy asiat hoitamaan puhumalla. Ja ei tarvitse niin kuin tarvitse käyttää välttämättä mitään väkivaltaa asioihin. Ja mä oon niin paljon itseltäni. Vittu kun niinku oikeesti sanat menee sekasin, senat menee sakasin ja sit kun menee suojattia yli, niin menee pää sekasin, kun joutuu ohittelee ja väistelee ja torjuu näitä autoja. Joo, niin. Sitä oli sanomassa, että olen kiitollinen isälleni siitä, että pystyn hoitamaan asiat puhumalla, että minun ei tarvitse käyttää niin kuin väkivaltaa siihen niin, jos meinaa tulla sellainen tilanne, koska pystyn hoitamaan sen puhumalla. Ja mä oon niin kiitollinen, että mä oon saanut sellaisen lahjan. Ja se lahja on meillä jokaisella, kun me osattais vaan käyttää sitä oikein. Parhain lahja on puheen lahja. Miettikää meitä ihmisiä, ketkä pystytään puhumaan. Miettikää niitä, jotka ei pysty puhumaan. Ja niillä meinaa tollanen tilanne tulla. Miettikää. Ne pystyy viitoten niin kun, ilmaisemaan itseään ja kaikki ei edes ymmärrä sitä. Tai eleillä tai tälleen näin, eikä niitä välttämättä ymmärretä. Niin miettikää meitä, jotka oikeasti pystytään puhumaan. Arvostakaa sitä puhelahjaa. Arvostakaa sitä, että niin kuin oikeasti, kun teillä tulee tilanne, mistä te haluatte päästä pois, niin älkää heti ensimmäisenä miettikö väkivaltaa. Älkää heti ensimmäisenä miettikö, että vittu mä hakkaan to. Sehän tulee meillä kaikilla väkisinkin, jos on oikeasti joku todella kusipään oloinen tyyppi. Mutta se, että jos sulla on vähänkään ihmistuntemusta, sä oot oppinut sitä vuosien saatossa, oot sä sit tehnyt jotain tiettyä asiakaspalvelutyötä tai oot sä sitten muuten vaan hengannut jossain erilaisissa porukoissa ja sä oot oppinut ajan saatossa lukemaan ihmistä, niin lue sitä ihmistä. Vaikka se ihminen olisi kuinka impulssinen, lue sitä. Katso sen vaatteita, katso sen eleitä, katso sitä. Ole kuin elämässä Sherlock Holmes. Niin kun jokaisesta meistä löytyy yksi ja ainut heikko kohta. Ja kun sä löydät sen kohdan, niin yleensä siihen kohtaan, kun sä osaat nasauttaa, niin se ihminen rauhoittuu. Ja se tajuaa itsekin oman hermostuneisuutensa, että nyt meni vähän överiksi, nyt meni vähän yli. Voi, on mullakin ollut monia tilanteita, missä mä oon heti saattaa olla silleen, että näitä vaan ottaa erää. Mut sen jälkeen mä oonkin päättänyt sen, että mä oon kääntänyt kelkaan toisteperin ja sanonut, että voidaanko keskustella. Ja tyyppi on saattanut olla tosi vihainen, jos se on ollut joku oikeesti körmyniska. Niin on ollut silleen, että vittu mä sun kanssa keskustelen. Sit sä oot vaan niinku silleen rauhallisesti, että eiks nyt voitais jutella. Aikuiset miehet. Että tää on ihan naurettavaa. Ja sit se on mennyt keskusteluksi ja se keskustelu on päätynyt hyvin. Koska muistakaa se aina, jos sä lyöt jotain, sä et voi ikinä tietää, mitä siitä voi seuraa. Se ihminen ei oo välttämättä tipu. Sä lyöt sitä ihmistä, se ei välttämättä tipu. Sä saatat saada vastapommi itsellesi, jolloin sä saatat tippua pahasti ja kolauttaa esimerkiksi kallon, saada elinikäisen vamman. Tai sä itse teet tuon kyseisen saman toiselle. Tai
sitten sä saatat johtaa siitä jonkinasteisen ketjureaktion, jonka jälkeen sua piinataan, jne. Tai sä vedät jotain pahasti lättyä, niin sä saat sen karmal takas, jolloin sut hakataan jonain päivänä, ei kyseisen saman tyypin johdosta, vaan jostain muusta. Joku vaikka ryöstää sut kadulla esimerkkinä. Niin muistakaa aina se, että muistakaa kuunnella järjen ääntä. Älkää heti ensimmäisenä olko niin kuin nyrkit pystyssä. Koska väkivalta ei ole mihinkään ratkaisu. Se ei oikeasti ole mihinkään ratkaisu. Mä ymmärrän, jos joku pettää sun luottamuksen, joku tekee sulle paskamaiset. Sulla saattaa olla heti ensimmäisenä, että vittu mä hakkaan ton tai mä kostan tolle jotenkin. Kosto on toinen. Muistakaa sekin. Kosto, onko se mikään ratkaisu? Muistakaa aina, kun te mietitte kostoa, niin muistakaa sanat. Tai sana, karma. Karma ei ikinä unohda kusipäitä. Ei koskaan. Jos joku tekee paskaa, se saa sen aina takas. Ja se ei välttämättä saa sitä takas niinku yhdellä, yksin, niinku tyhmä sana, yksinkertaisena, vaan se saa sen moninkertaisena. Niin muistakaa se aina. Järki päässä on kaikkein paras. Et ei niinku, ei väkivalta ei ratkaise mitään. Tää on niinku mun sanan laki. Voi voi, kuinka on saanut monia ihmisiä rauhoitella tässä elämässä ja niistäkin ihmisistä löytänyt ne helvetin upeat puolet. On niillä ihmisillä ollut minkälainen historia ja tausta, niin mulle ne ihmiset on, mä arvostan niitä, kunnioitan niitä, ymmärrän niitä, mä en tuomitse niitä. Ja mä olen kiitollinen siitä, että mä oon saanut tuotua niistä esille sen hyvän puolen. Karma, muistakaa, väkivalta ei ole ratkaisu. Ei. Se on viimeinen ratkaisu. Siinä kohti, jos sun päälle käy joku, oikeesti, tai sun perheen päälle käy joku, niin siinä kohdassa mä ehkä jollain tavalla ymmärrän. Siinä kohti ei mieti kukaan mitään vitun karmaa. Ei kukaan. Voin sanoa itsestänikin, että en mietti siinä kohti. Jos mun päälle käytäis ja mä en pysty sitä hoitaa puhumalla, että mä joutuisin oikeesti turvautumaan puolustukseen, niin joo, totta kai. Mut sekin oikeesti, senkin olen pystynyt hoitaa sivistyneesti. Mutta se, että sit jos ruvetaan käymään perheen päälle, tekemään sille jotain väkivaltajuttuja ja tälleen, niin se on meikäläisen semmonen viimeinen mittapuu. Siinä kohti mä en mieti mitään karmoja, enkä mitään. Vaan siinä vaiheessa on, että täältä pesee. Kyllä. Joo. Tää oli tää aihealue. Meni nytte. Meniks tää jo part nelosen vai vitosen puolelle? Meni jo itekin ihan sekasin, mutta... Mutta tota niin, tässä oli aiheena väkivalta. Ja tämän koko videopaketti pläjäyksen tulen sylkemään tuonne YouTubeen leikkaamattomana. En rupee leikkailee. Päh. Vedetään raakana. Uncut. Raw uncut. Ja tota... Ja. En tiedä, onks mulla mitään muita aiheita, mitä mä voisin tuoda esille. Mikä olisi yksi aihe vielä? Otetaan yksi pikku aihe tähän näin. Perseen nuolijat. Mä en ole ikinä ymmärtänyt perseen nuolemista. Joo, jos sä oot jonkun esimerkiksi hullun seurassa, vaikka sä tietäisit itse, että sä olet itse hullu,
En itseäni nyt tietenkään tarkoittanut. Niin, aina kannattaa olla toki varpaillaan sellaisen ihmisen seurassa ja varuiltaan, että kun ei voi ikinä tietää mitä tapahtuu. Mutta älkää jumalauta ikinä nuolko persettä. Mä en oo ymmärtänyt ikinä persenuolemista missään työssä, en kaveripiirissä, en niinku missään. Minkä takia pitää nuolla persettä? Kielen ei tarvitse olla ruskea, jos se ei tahdo sitä itse. Sä voit ihmisenä, olet sitten humanoidi ihan sama, mutta sä voit ihmisenä oikeesti saavuttaa sen, mitä sä haluat. Ihan omana itsenäsi, nuolematta kenenkään anusta. Ihan oikeesti. Mä oon tehnyt monien asioiden eteen kovan duunin. Tekemällä ne itse ja luomalla verkostoa, tutustumalla ihmisiin, en nuolemalla persettä. Lopettakaa te, jotka sitä persettä nuolette ihan oikeesti. Toki mä ymmärrän ne ihmiset, jotka on kasvanut kultaluusikka suussa, niin yleensä ne on niitä, kun ne ovat tottuneet siihen niin, että ne saavuttavat kaiken mitä haluavat. Jos ne ei saavuta sitä niin kuin sillä omalla maineellaan, sillä mistä heidät esimerkiksi tunnetaan, niin sit se täytyy vaan avata se anusluukku ja alkaa lipittää sitä. Tai pahimmassa tapauksessa ottaa sinä anukseen. Niin, no way Jose! Kyllä, tää oli niin kuin mun viittaus perseen nuolioista. Kyllä mä tykkään mun ihan omasta kielen väristä. Vaikka olisi se välillä kiva, kun se vaihteli väriä kuin kameleontti, mutta meillä ei nyt ole luotu sellaista meidän evoluutiossa, mutta en mä nyt jumalauta halua, että mulla ainakaan kielessä paska maistuisi koko aika. Ja olisi jotain kakkakikkarin nokareita sen takia, kun on joutunut nuolan lipsuttaa jonkun satana anusta, että pääsee ylöspäin jossain asiassa. Not nurture not. Tässä oli aihealueet. Aihealueena oli pettäminen siinä rinnastettuna niin kuin yleisenä tuotu esiin se, että sanasta huora, mitä en pystynyt käsittämään, prostituoitu hienolla nimityksellä, voisi sanoa näin. Mutta yleisenä sanana huora, miten sitä on moni tuo esille. Sitten parisuhteen jälkeiset jalkaan roikkujat ja sitten tuotiin esille FB, Friends and Benefitsit, väkivalta, karma, persenuolijat, mitä näitä nyt oli. Mutta ei kai siinä. Tähän on hyvä lopettaa. Mä sanon vain tähän kohti. Olen puhunut. Yeah boy. Ei mitään muuta kuin nähdään taas. Meikäläinen lähtee reenailemaan. En tiedä, otanko mitään videoa. Mulla on aikaisempia videoita julkaisematta teille. Olen vähän luvannut niitä pitkään. Mua ei oikein hirveästi kiinnostanut tuo editointi, voi näin ihan suoraan sanoa. Niin sen takia niitä videoita ei ole tullut. Kaikki porrasjuoksut ja sun muut videot kyllä tulevat sinne YouTube-maailmaan. Olen teille luvannut. Niin olen myös miettinyt sitä, että vittikö mä nyt kuvata uutta materiaalia tässä. No, mutta ikinä ei ole huonoa, jos sitä materiaalia on arkistossa. Niin ei tarvitse miettiä sitten uuden matskun tekemistä, kun sitä on jo valmiina. Niin voi sitten sitä uutta matskua taas tehdä rauhassa, kun vanhoja, mitä ei ole julkaissut, niin julkaisee siinä rinnalla, siinä taustalla. Oli puhetta tässä näin yhdestä uudesta treenivideoprojektistakin ystävän kanssa.
Ja ei tosiaan millekään puheen tasolle ole jäämässä. Tulee tuonne Möykky-kanavalle, ruvetaan mahdollisesti tekemään sitä. Sitten on ollut puhetta. Katsotaan nyt. En lupaa mitään, mutta on ollut puhet Podarin elämää kolmoskaudesta. Tehtäisiin se ihan uudella tyylillä, ei enää mitään tekniikoita, vaan reeniä ja kaikkea muuta siihen ympärille. Ja. Get Hyytsiä, sitä on tulossa. Tehdään vanhalla tyylillä ainakin pitkästä aikaa yksi video. Ja en nyt ruveta lupailemaan tänne nyt niinku. Mä oon sanonut nyt teille, että mä en enää halua mitään sanoa ääneen, jos mä en sitä saman tien tyyliä toteuta tai tälleinen. Mä muistan monet jutut, mitä mä olen teille kyllä sanonut YouTuben maailmassa aikanani. Ja tälleen näin. Enkä unohtanut niitä. Ja kyllä niistä osa varmasti tulee toteutettua tässä ajan saatossa. Voin sanoa sen, että silloin Möykkynä, en mä sano nyttäkään, että esiinnykö mä tässä itsenäni vai Möykkynä, mutta voin sanoa, no sen voin sanoa kyllä, mitä nyt synkötään, niin esiinny kyllä itsenäni. Mutta se, mitä mä oon Möykkynä tehnyt joskus aikaisemmin, niin on ollut mieleltäni, mieleni ei ole ollut täysin balanssissa. Vanhemmat videot on sit olla oltu liian hormonihöyryys. Mä voin sanoa, että mä en esimerkiksi vuodesta 2017-2018 väliltä hirveästi muista mitään, koska tavara meni aika lailla koneeseen silloin. Et on aika paljon unohduksia sieltä ajoilta. Ja on myös ajoilta 2019 jostain kohdasta ja 2020. Mut joo, mut ne mitä mä muistan, mitä mä oon joskus teille lupailut. Ja voittehan te virkistää meikäläisen muistia ja tälleen näin, mutta sano, että jumalauta, nyt Möykky ei oo tullut tätä, mitä se joskus vuosi sitten lupas, niin toteutetaan se saatana. Joo, mut ei kai siinä. Tämä oli tässä. Palataan taas. See you later, alligator, and peace. Yeah, boy, and cheese, and